vain! Tervetuloa seuraamaan RTVn iltalähetystä. Tänään meillä on vuorossa Jukka Juntunen. Hän on tullut aikaisemmin tunnetuksi myöskin täällä RTVn ohjelmistossa, ja hän on käynyt puhumassa muun muassa vapaasta energiasta ja monista muista tärkeistä asioista. Katsotaan, minkälainen keskustelu tänä iltana saadaan aikaiseksi. Tervetuloa, Jukka. No, tervehdys vaan. Tervetuloa myöskin yleisö. Ja tosiaan tässä ihan alkuun olisi tarkoitus hieman esitellä Jukkaa, eli kuka on Jukka Juntunen, ja lähdetään siitä liikkeelle ja sitten erilaisiin keskusteluaiheisiin. Kerrotko hieman tarkemmin, kuka olet, mistä tulet, minne menet? Mitkä on mielenkiinnon kohteita? No, joo. No sanoisin, että olen itsenäinen tutkija, todellisuuden tutkija, ja ollut kiinnostunut maailmanmenosta 2000-luvun alusta asti. Ja monella tavalla pyrkinyt tutkiin ratkaisuja maailman ongelmiin ja myöskin sitten, että mitä nämä ongelmat oikeastaan edes on maailmassa. Ja mitähän sitä nyt sanoisi? Luonnontieteilijä. Onko taustassa niin luonnontieteen opinnot vai millä tavalla luonnontieteilijä? No pääasiassa ihan näin niin kuin tosiaan omaa itsenäistä opiskelua ja tutkimusta tehnyt. Kyllä vain, kyllä vain. Joo, hienoa taas keskustella ja kuulla miehen mietteitä ja ajatuksia. Ja tästä illan mittaan saadaan varmasti aika monenlaisia aiheita käsiteltyä tässä puheessa ja keskustelussa. Ja mitkä olisi näistä tällaisia mielekkäimpiä aloituksia sinulle? No, minullakaan ei ole valmiina varsinaisesti rakennetta tälle mielessä vielä, mutta ajattelin, että jos jonkinmoisesta terveysaiheesta tässä aluksi vaikka puhuisi, kun se on tämmöinen vähän ajankohtainen. Kyllä vain. Ja oikein hyvä aihe. Oikein hyvä aihe. Minkälaisia ajatuksia siitä tulee? No, hyvin keskeinen tietenkin on se, että tämä elämähän on keho ja elämä yleensäkin, niin se toimii oikein, jos se saa toimia puhtaasti ja luonnollisella tavalla. Ja kaikella elävällä on tällainen itseparantamiskyky ja energialla itsestään organisoituva virtaustapa, joka on sellainen sen tehokkain malli, miten energia voi virrata. Eli niin kuin ihan primäärisen energian tasolta asti, aivan elementtien tasolle ja meidän kehon toimintaan, niin voidaan havaita tämmöinen tosiaan itsensä parantamisen ja itsensä organisoimisen kyky, joka on tällaisesta luonnon korkeammasta älystä suora viite. Kyllä, eli jos ajatellaan vaikka luontoa, niin metsää ja puita ja kasvillisuutta, niin luontohan on tietyllä tavalla ekosysteemi, joka korjaa itse itseään. Ja oletko ajatellut tavallaan, että ihminen on myöskin tällainen itse itseään korjaava ekosysteemi? No sepä juuri. Elävät olennot, niin meissähän nyt on tosiaan hyvin niin kuin konkreettisesti tämä itsensä parantamisen kyky. Jos me mietitään laajempaa aluetta, isoja alueita, ekosysteemeitä, jotka on jostain syystä päätyneet epätasapainon tilaan, niin niillä voi sinänsä kestää aika kauan, että ne itsestään itsensä parantaa. Mutta sen sijaan sitten me pystytään tekemään me ihmiset todella paljon sen suhteen. Ja ihmisethän se suurimman osan maailman aavikoista ja muista on tehnytkin tai tuottanut omalla toiminnalla metsät ja lähinnä sillä, että tosiaan laajempien ekosysteemien ennallistaminen
vaatii työtä, asioiden järjestelyä uudelleen luonnollisella tavalla, niin silloin luonto pystyy itse korjaamaan itseänsä. Niin. Sitten tosiaan eliöiden ja elämänmuotojen kohdalla, niin kuin mainitsin, niin kun saa toimia puhtaasti luonnollisella tavalla, niin silloin itsensä parantamisen kyky on niin kuin voimissaan ja immuniteetti toimii. Kyllä. Ennen kuin menemme tarkemmin tähän aiheeseen, niin mikä sai sinut aikoinaan kiinnostumaan tästä energiasta ja luonnosta ja parantamisesta? Mikä oli tämä tämmöinen käännekohta tai tämmöinen niin kuin kipinä, miten tämä kiinnostus heräsi? No, ehkä sen jonkunlainen alitajuinen ymmärtäminen, että tässä fyysisessä todellisuudessa ja ainakaan siinä osassa siitä, mitä meille niin kuin opetetaan ja mihin meitä totutetaan meidän kulttuurissa, niin että siinä ei tunnu olevan kaikki, mitä on. Kyllä. Ja tuli varsin nuorella iällä vastaan tämmöinen siis bioenergian käsite ja elämäenergia. Ja tuliko se sitten bioenergia jossain, minkälaisessa muodossa tämä bioenergia tuli? Niin kuin, mä muistan omasta nuoruudesta, me saatetaan lasta samaa ikäluokkaa, niin oli näitä bioenergiakenttiä tällaisia, tai bioenergiakäyriä tavallaan netistä pystyi katsomaan, että minä päivänä on bioenergiat kohdalla ja niin edelleen. Niin oliko nämä tällaiset sulle tämä kosketus vai miten? No ei ollut oikeastaan, että eipä ollut siinä muodossa. Muistan, että Esko Jalkasen kirjoista ensimmäisenä okay. olen niistä jotain lukenut tai tietoa saanut. Aivan, aivan. Joo. Oletko ollut aikoinaan sitten Esko Jalkasen opissa ihan näissä asioissa? No en varsinaisesti, että taidetaan olla suunnilleen samassa opissa, kun luonnolta opitaan asioita. No näinpä. Mutta joo, en ole varsinaisesti jotain kirjoja tosiaan olen nähnyt ihan no lapsenakin jo. Silloin tutustunut tämmöiseen aiheeseen jonkun verran. Ja sitten aikuisiällä alkanut paremmin hahmottamaan, että mistä on kyse. Ja niin. Kyllä vain, kyllä vain. Joo, olit puhumassa tosiaan tästä puhtaasta niin kuin energiasta, toiminnasta ja muuta, niin olisiko siitä jatkaisitko? No joo, siis sinähän sitä voidaan miettiä siis ihmisen kehon liittyen ja tietysti sitten ihan energian tosi primäärisen käsitteen tasolta asti. Tähän kehon toimintaan ja terveyteen, ihmisen terveyteen liittyen, niin jos mietitään, että mikä on puhdasta, niin sehän on, että ihminen syö terveellisesti ja että ihmisen ulkoinen aineenvaihdunta, mistä meidän ruoka ja vesi on peräisin, että se on myös kunnossa ja terve, niin silloin meidän keho toimii myös kunnolla ja on terve. Että tämä meidän yhteys ympäristöön on erittäin tärkeä. Ja sitten tässä nykyyhteiskunnassa on nyt aika kauankin ollut jo tilanne, että meillähän helposti syötetään melkein mitä tahansa myrkyllisiä yhdisteitä kaupasta saa ostaa ja syödä pois tai juoda pois. Jos ei niistä tiedä, niin no, tämä oikeastaan niinkin. Me eilen tuossa kotona mietiskelin ja mietin, että mitähän tässä tulee tosiaan puheeksi. Niin kysyin mun pojilta. 9-vuotias sanoi mietittyään hetken, että ainakin voisi jostain aspartaamista ja semmoisista puhua. Makeutusaineet. Eli tosiaan nämä myrkyt, kuten nyt aspartaami ja vaikkapa natriumglutamaatti, jotka on hyvin tavallisia. Natriumglutamaatti vielä niin kuin normaalimpi ihmisten ruokavaliossa, aromin vahvenne. Niin
No siis aspartaamihan on aine, joka hajoaa meidän kehossa muun muassa formaldehydiksi ja metanoliksi. Sen hajoamistuotteita on tuommoiset myrkylliset aineet. Ja tämä natriumglutamaatti taas, se on eksitotoksiini, eli sellainen meidän solun toimintaa kiihdyttävä aine, joka on yhtä aikaa toksien, ja jos ei keho pysty sille jotain tekemään, niin se myrkky tuhoaa sen solun. Eli todella niin kuin oikeasti myrkyllisestä aineesta on kyse. Ja tässä, jos mietitään, että puhtaasti se toimii, niin meidän kehon pitää toimia puhtaasti ja ekosysteemin myös ja yhteiskunnan. Ja että myrkyistä pitäisi päästä eroon, niin nämä myrkyt on tässä meidän yhteiskunnassa myös sellaisissa muodoissa, että on siis myrkyllisiä toimintamalleja ja kaavoja. Ja jotkut virastot, valtion virastot on minusta jossain määrin No, siellä on ilmeisesti Jukalla jonkunnäköisiä nettivaikeuksia. Huomaa. Siinä. Sitä joo, voi vähän Jukka. Nyt katkes toi nettiyhteys sieltä päin niin useaksi sekunniksi. Eli olitte just puhumassa niin niin tästä näistä myrkyllistä aineista, mutta niin ainakin 10 sekuntia pätkässä. Okay. Nytkin sanoi, että huono yhteyttä, mutta kuitenkin. Niin. Kyllä, siis no, sanoin siitä, että kun THL:n suositus tai ohje tai liittyen tähän aspartaamiin esimerkiksi, niin hehän sanovat, että se ei haittaa, kun se on niin mitättömän tai hyvin, hyvin pieni määrä. Mutta miten pieni määrä metanolia kehossa on niin kuin terveydenlaitoksen mielestä ihan ok? Että jos puhutaan aivan oikeasti ja oikeasti ollaan niin kuin, oikeasti katsotaan, että mikä se myrkky esimerkiksi on, niin sitä ei kuulu pientäkään määrää ihmisen kehoon. Ja samaahan sitä sanotaan tieten sitten rokotteissa olevista varsin isoista määristä elohopeaa tai alumiinia tai formaldehydiä ynnä muita. Kyllä, kyllä. Näitä on tiettävästi on näissä rokotteissa joissain ainakin. Että. Niin, kyllä vain. Joo. Kyllähän on. Lähinnä, tai lähes kaikissa oikeastaan. Ei taida löytyä paljon rokotteita, joissa ei olisi. Kyllä. Mitä muita tällaisia jokapäiväisiä vaarallisia aineita, tällaisia ainesosia, niin meidän ravinnossa menee ihan huomaamattaan, eli ainakin tämä aspartaami ja natriumi, mutta mitä muuta oli? Metanoli. No, totta, sitä varmastikin on varsin monia. Yleensäkin se, että prosessoidut ruuat sisältää sellaisia yhdisteitä, joita me ei saataisi normaali luonnollisesta ravinnosta, niin ehkä se on enemmän siinä, että onko ne luonnollisessa muodossa ne ainekset, mitä me yleensäkin syödään. Täällähän on Euroopassa erinäisiä väriaineita kielletty ja muuta, että on siinä niin kuin tietynlaista valveutumista, mutta sanoisin, että se ei ole kuitenkaan niin kuin täysin korruptiosta vapaan tahon päätösvallassa nyt, että miten näitä suosituksia hallitaan ja että mitä aineita sallitaan ruokiin ja mitä taas ei. Että siinä kyllä oikeasti ihmisten ihan omaa valveutumista kaivataan, jos terveenä halutaan pysyä. Kyllä. Immuniteetti olevan vahva. Kyllä. Mitä olet mieltä näistä lisäravinteiden käyttämisestä sitten
koska nehän ei tule luonnollisessa muodossa, vaan ne on prosessoitu siihen, niin mitä sä ajattelet näistä? No, ne voi olla joissain tilanteissa ilmeisen tarpeellisia, mutta tosiaan jos ihminen vaikka nyt lapsesta lähtien oppii, siis keho oppii saamaan nämä vitamiinit ja muut ei-luonnollisessa muodossa tämmöisistä vitamiinivalmisteista ja muista, eikä ruuasta, niin jos se tottuu siihen, niin voi olla, että sen vastaanottokyky sitten tästä luonnollisesta ruuasta kärsii. Eli varmastikin paras on linjautua ihan tämän luonnon kanssa sen sijaan, että käyttäisi pääsääntöisesti juuri lisäravinteiden vitamiineja ja tämmöisiä. Nyt eletään tätä korona-aikaa ja tässä on aika paljon ollut tapetilla tämä elintapojen vaikutus tavallaan näihin kuolleisuuspiikkeihin ja muihin, eli on tullut aika selväksi, että riskiryhmään kuuluu niin kuin ylipainoiset, diabeetikot, sydänvikast, eli meikäläinen esimerkiksi kuuluu ihan vahvasti tähän ryhmään, niin eli tavallaan tämmöistä, millä on niin kuin ravinnon kanssa ongelmia ja muutenkin niin tätä järjestelmän kanssa, niin mitä sä ajattelet, että mitkä on ne sellaiset ainesosat, mitä niin kuin ihminen tarvitsisi niin kuin esimerkiksi tässä koronaepidemian aikana, että monet puhuu nimenomaan D-vitamiinista, jotkut puhuu C-vitamiinista, jotkut puhuu sinkistä, eli näistä tämmöistä immunikykyä niin kuin kohottavista tuotteista. Joo, no ihan varmastikin juuri antioksidantit ja tämmöiset, no hyvät vitamiinit, ne ihan varmasti ovat hyvin tärkeitä immuniteetin kannalta. Mutta myös sitten tämmöinen aspekti, että jalat maahan ja jalat maassa tämän koronaepidemian haloon kanssa. Siitä on nyt aika paljon hyvää kansalaisaktivismia ja varmasti heräämistä sen suhteen, että puhuukohan tämä meidän virallinen tiedonvälityssysteemi aivan totta meille, vai onkohan siinä kyse nyt enemmän tämmöisestä lietsonnasta, pelonlietsonnasta ja siitä, että kun ihmiset saadaan pelkäämään ja sen pelon avulla sitten hyväksymään semmoisia asioita, mitkä menee suoraan perustuslakia vastaan. Ja no tässä kohtaa nyt kyllä ollaan ihan hukassa jo pelkästään tämän THL:n asiantuntemattomuuden vuoksi. Eli tämähän on niin kuin vetänyt koko ajan niin kuin kiviräkeä ihan väärään suuntaan. Niinpä. THL on WHO:n alaisuudessa toimiva ja luultavasti WHO:n niin kuin keskeisimpänä tavoitteena on tässä nyt ollut tämän pandemian julistuksen myötä ja tämmöisen kohun herättämisen myötä se, että pusketaan sitten ennemmin tai myöhemmin ihmisiä ottamaan rokotteita tätä asiaa kohtaan. Että luulen, että se näyttää, että se rokote on niin kuin erittäin keskeisenä WHO:n tavoitelistalla ja THL siinä välissä, kun ei ne ole ihmisiä ennenkään terveysasioissa oikeasti neuvoneet, vaan tehneet vaan sen, mitä WHO suosittaa. Mutta kyllä jokainen, joka niin vähäkään tuntee terveydenhuoltoa ja ihmisen biologiaa ja virukseen, niin tietää, että esimerkiksi koronaviruksestakin on olemassa jo useita eri kantoja liikenteessä. Ja tänäänkin luin ihan tämmöisen asiallisen artikkelin, jossa puhutaan jopa 14 erilaisesta kannasta, jota on niin kuin todettu koronavirukseen. Että periaatteessa mikään se hyvin paljon hankaloittaa niin kuin ensinnäkin minkään laumaimmuniteetin saamista, puhumattakaan siitä, että siihen vielä rokote pystyttäisiin saamaan. Rokotetta vasten täytyy olla vakaa virus, eikä aivan mutatoituva. Sepä se. Joo, että no, rokotetta kuitenkin luultavasti on luvassa. Kyllähän ne aina tarjottelua kaikkea. Kyllähän sitä sikainfluenssakin aikaan tarjoteltiin
ja kovasti yritettiin suahasta, mutta kyllä se on aina kuitenkin onneksi ihan vapaaehtoiseksi mennyt tämä touhu. Joo, näinpä. Ja jos menisi niin, että sitä vapaaehtoisuutta meinattaisiin karsia pois, niin sanoisin, että siinä vaiheessa ihmisten on kyllä aika ilmaista valtiovallalle, että se ei sovi. Kyllä. Ja nyt jos ajattelee näitä, niin kuin mikä WHO:n rooli on suhteessa THL, niin kyllähän siellä on niin kuin edelleen niin kuin Finlexissä suomalaisissa puhutaan niin kuin suosituksista WHO:n suositusten pohjalta, eli kyllähän se Suomen hallitus päättää viime kädessä, että mitä kansalaisille tapahtuu. Joo, näinpä. Ja Suomen kansa päättää myös vielä viimeisemmässä kädessä. Eli hallituksen ei pidä päästää päättämään semmoisia asioita, mitkä ei ole oikeasti tälle maalle hyväksi. Ja sitä ihmisten pitää valvoa. Kyllä, kyllä. Ja näistä, jos siis haluttaisiin viruksia tuhota, niin jos etsii jonkun kasvitietokannan netistä ja kirjoittaa sinne, että antiviral, eli viruksia hävittävä, niin sitä löytyy aika yllättävän paljon niitä kasveja. Ja ihan sellaisia, mitä me voidaan löytää ruokakaupastakin täällä. Ja erittäin tehokkaita, tehokkaasti viruksia tappavia kasviyhdisteitä. Oletko miten vahvasti tutkinut tätä puolta? Pystytkö suorilta käsiltä heittämään jotain tällaisia kasveja? No joo, siis ihan esimerkiksi kurkuma on yksi vahva viruksia tuhoava. Samoin kuin valkosipuli, lakritsi yhtenä ja oregaanoöljyä, eteeristä öljyä esimerkiksi, niin siitähän on sanottu, että se on erittäin vahva. Eteerisillä öljyillä pystytään tilassa ilmastakin hävittämään, jos sattuu nyt olemaan leijailemassa jossain viruksia, mutta niin. Tämä tilannehan on sinänsä aika mielenkiintoinen, että kun näitä testejä on tehty, niin näyttää, että ne ei ole välttämättä aivan kovin paikkaansa pitäviä. Afrikastahan tuli nyt, no joo, se oli Tansaniasta tämä uutinen, että olivat testanneet vuohen ja myös jonkun hedelmän, ties mitä, tällä koronavirustestillä, ja positiivinen tulos tuli heillä tai näillä. Ja siinä vaaditaan nyt sitten vähän selitystä, että miten näin voi olla ja että mitenköhän monet muut näistä on ihan mitä sattuu näistä positiivisista tuloksista. Ja toinen ihan sinänsä olennainen juttu myös nämä tilastoinnit. Että jos tätä on nyt seurannut vähänkään netistä, että mitä asialle kuuluu, niin on varmasti tullut vastaan se, että tilastointeja on muutettu niin, että saataisiin nämä koronan kuolinluvut mahdollisimman suuriksi tai ainakin hälyttävän suuriksi. Samaahan tehdään influenssan kohdallakin, eli kun influenssassa yleisin kuolinsyy on keuhkokuume ja sen komplikaatiot, niin nämähän kaikki merkataan kuitenkin influenssakuolemiksi, kun se on tällä kyseisellä ajanjaksolla tapahtuu ja näiden tiettyjen oireiden mukaan, niin tämä sama tilastointivirhe koskee myöskin influenssaa. Joo, joo. Näinpä, että niitä tilastoja nyt saadaan kuitenkin ihmiset uskomaan ja me nyt en ole niin kauhean aktiivinen ollut tämän asian tutkimisessa. Joo. Olen jättänyt sen kyllä ihan mielellään muille. Kuin myös. Mutta ymmärtääkseni tosiaan kaikki ei ole ihan sitä, miltä virallisesti sanotaan, että näyttää. Kyllä se on ihan tosiasia se, että niin kuin tähän koronaan liittyvien oireiden, ei tarvitse olla kuin niitä tiettyjä oireita, jotka mätsää siihen, niin silloin tulee jo niin kuin merkintä, että tämä on koronakuolema. Ja, no niin. Ja se on niin kuin kuitenkin ihan niin kuin sama asia, samanlainen käytäntö on niin kuin siinä influenssassakin, mitä käytetään hirveän paljon tässä vertailupohjana. Että. Joo, no näinpä.
se sitten, että mihin tilanteeseen tässä ollaan nyt tultu näissä kaiken maailman maissa, Suomessakin, että ei ole mennyt minusta aivan oikein eikä oikeudenmukaisesti, kun ensinkään näistä luonnollisista oikeista parannuskeinoista ei ole missään oikeastaan otettu, niitä ei ole otettu puheeksi, kuten nyt yleensäkään ei parannuskeinoja erilaisiin sairauksiin, kuten syöpään ja Alzheimeriin tai muihin tämmöisiin todella ikäviin sairauksiin, niin ei löydy THL:ltä oikeastaan hyviä toimivia suosituksia. Kun taas jos alkaa itse tutkimaan asiaa, niin yllättäen löytääkin paljon tietoa erilaisista lääkinnällisistä yhdisteistä, jotka tuhoaa syöpää. Ja muun muassa nyt ihan tässä, kun tuon Alzheimerin mainitsin, niin sellainen lääkinnällinen sieni kuin Lion's Mane. Lion's Mane, mikähän se oli suomeksi? Siiliorakas. Missä sitä kasvaa? No, kasvatetaan pääasiassa. Kyllä sitä mitä ilmeisimmin löytyy suht pohjoisiltakin alueilta. Siitä löytyy hyvin tietoa, kun tutkimaan alkaa. Ja itse asiassa tämmöinen Paul Stamets-niminen mykologimestari, niin hänen suosituksensa juuri tähän Alzheimerin tautiin oli tämä Lion's Mane ja psilosybiini ja D-vitamiini, tämmöinen yhdistelmä. Meillä on hermostoa uudistavia vaikutuksia. Ja joo, tosiaan siis, että kun tietoahan löytyy parannuskeinoista aika erittäin paljon, niin tämä tilanne, mihin me ollaan nyt tultu yhteiskunnassa, että on niin kuin poikkeustila ja vanhukset huoneisiinsa lukittuina hoitokodeissa ja kovin eristettyinä, niin jos oikeasti oltaisiin terveydestä kiinnostuneita, niin no, siis toivoisin, että sitä oikeasti nyt vaan oltaisiin ja näitä oikeita parannuskeinoja alettaisiin käyttämään muun muassa näiden riskiryhmissä olevien vanhusten kohdalla ja ihan joka paikassa. Meinaa se tilanne, mikä nyt on, että vanhukset on lukittuina huoneisiinsa, joissa ei tapahdu yhtään mitään. Ja heitä lääkitään sitten ties millä pillereillä ja pistoksilla. Niin eihän se ei ole millään lailla oikein eikä normaalia eikä terveellistä niille vanhuksille. Varmaan, jos olette kuulleet näistä sensory deprivation tankeista, eli mikä se on sellainen tankki, johon mennään kellumaan suolaliuokseen. Eli kaikki aistiärsykkeet suljetaan pois. Joo, kaikki aistiärsykkeet pois. Niin alitajunnasta alkaa tulla asioita esille ja ne voi olla siis ihan jopa hallusinaationomaisia niin sanotusti, vaikka niitä sinänsä olisi ihan hyvä seurata tarkkaavaisesti eikä miettiä, että tämä on nyt jotain harhaa. Mutta miettii nyt niitä kaikkia vanhuksia huoneessaansa. Jos niille ei mitään tapahdu, kun kerran päivässä pari käy joku hoitaja lyhyesti siellä ja muuten ollaan yhdessä paikkaa kaiken aikaa ja vielä lääketokkurassa, niin että minkälaisissa oloissa ne oikeasti siellä on. Ja kaikkein pahintahan tässä on tietysti se, että tämä tällainen niin kuin hoitokodissa, jotka on petipotilaita, niin heillähän tämä tilanne ei niin kuin ole millään tavalla sidoksissa tähän koronaan, vaan se on heidän arkea ihan niin kuin normaali aikanakin. Olen toiminut muun muassa Kauniolan sotavammasairaalassa aikanaan hoitajana ja siellä nimenomaan tuli nähtyä sitä, että ne on petipotilaat, niin ne on aina jatkuvasti siinä yhdessä huoneessa ja huolimatta siitä, että mikä tilanne on. Että, ja monilla ei välttämättä omaiset tule katsomaan ja se on tosi raskas tilanne. Joo, niinpä. Se on surullista kyllä. Että siinä on yksi aihealue, minkä todellakin sopisi luonnollistua ja asettua paremmille aloille, että toimisi paremmin. Ihmisten hyvä herätä tämmöiseenkin asiaan. Mutta tällä hetkellähän meidän terveydenhuollon järjestelmä on erittäin vahvasti medikalisoitunut ja
lääkebisneksessä suoraan niin kuin kiinni. Ja THL ei muita suosituksia anna kuin juurikin tämän lääkebisneksen tarjoamia vaihtoehtoja. Että tämän asian ympärillä on kyllä suomalaisilla ja muun maalaisilla tärkeää hieman valveutua ja alkaa välittämään enemmän. Kyllä. En henkilökohtaisesti en ole missään tapauksessa THL:n kannattaja. THL merkitsee minulle enemmän tätä terveyden hävittämislaitosta ja mä ihmettelen totisesti sitä, että kuinka pitkään ne antaa tätä Salmisen olla siellä johdossa. Mä olisin vaihtanut sen jo ensimmäisen viikon jälkeen. Joo, joo. No näinpä. Mutta se, tosiaan me ollaan, tämä on sellainen yhteiskunta, että se on vähän joka alalla. Se on tuolla terveyspuolella sama homma kuin on ihan siinäkin, että mistä meidän energia, sähköt ja vedet ja lämpö tulee. Ja kaikkia kontrolloi todella vankka hierarkkinen systeemi, jonka päättävissä asemissa ei ole kovinkaan niin kuin tämän kansan tai maailman parasta ajattelevat tahot. Tai ainakaan ne ei tunnu seuraavan semmoista tervettä järkeä. Liiketalous ylipäätänsä niin ei juurikaan niin ihmisen hyvinvointia seuraa muuta kuin hyötymismielessä. Joo. Näinpä. Ja siihenhän kyllä korjauskeinot löytyy ja siinä on se tietoisuus erittäin keskeisenä. Ja sitten siis kun tämmöiset tiedostetaan, että asiat ei ole nyt niin kuin ne pitäisi olla, ja aletaan katsomaan, että hei, meillähän oikeasti löytyy esimerkiksi nyt näitä parannuskeinoja, varsin monia, todella monenlaisiin vaivoihin löytyy yllättävän paljon hoitoja, joita ei nykyisin saa systeemin hoitolaitoksissa. Ja niistähän, siis järjestelmähän on nyt semmoinen ollut, että näitä vitamiinejakin, kaikkia mahdollisia terveyttä edistäviä juttuja, niin niistä puhumista ollaan rajoitettu ja että firmat ei saa julkaista tai sitä katsotaan mainostamiseksi, jos puhutaan vitamiinien terveyshyödyistä ja tämmöistä. Kyllä, ravitsemusvirasto jo aika rankasti pisti tässä niin kuin näille vitamiineille niin kuin markkinointikieltoa. Täysin perusteettomasti. Joo, eli olennaista on katsoa, että mikä tämä tilanne on ja että minkälainen taho siellä oikeasti on takana, joka haluaa rajoittaa ihmisten hyvinvointia ja tervettä meininkiä täällä planeetalla. Mitä ajattelet tästä, minkä takia niin tämä ravitsemusvirasto ei hyväksy tätä vitamiinien niin kuin markkinointia lääkinnällisessä tarkoituksessa? Onko ajatuksia siitä? No, se perimmäisempi syy mahtaa olla aivan sama kuin, että miksi ei saa puhua mistään lääkinnällisistä kasveistakaan oikeasti parantavina. Eli sehän edistäisi ihmisten omavaraisuutta, tai siinä olisi potentiaalia edistää ihmisten omavaraisuutta, jos paljastuisikin kaikille kansalle, että hei, mehän voidaan tuottaa meidän lääkinnälliset kasvit aivan itse, ja että ne on oikeasti tehokkaita ja me tarvitaan tämmöisen maailmanlaajuisen medikaalimafian otteita. Siitä minusta siinä on kyse. Kyllä vain, ja on aikoinaan silloin nuorena pojankoltiasena, mä olin semmoisen kansanparantaja Veijo Hiltusen opissa, ja hän nimenomaan toi sitä esille, että kun hän asuu erakkona Leppävirralla semmoisessa, missä hän oli mahtavat yrttiviljelmät, yli 200 perennakasvia ja tällaisia jokavuotisia kasveja, ja hän sanoi, että täältä pihalta löytyy niin kuin lääke joka ikiseen niin kuin vallalla olevaan sairauteen, mitä maailmasta niin kuin tällä hetkellä löytyy. Syöpää lukuun ottaen myöskin. Niin kyllä nämä on niin kuin aika hurjia kyllä nämä meiningit. Joo, kyllä vaan. Sehän se on. Luonnosta kyllä löytyy. Eikä se ole millekään alkuperäiskansoille tai ihmisille, jotka elää
maanläheisesti, niin ei se ole niille mikään uusi asia tietenkään, vaan sehän on ikivanha tieto. Mutta kun katsotaan 1900-luvun terveydenhuollon kehitystä, niin kyllä se on aivan suoraan ollut tähän medikalisaatioon suunnattua ja järjestelmällisesti on luonnonmukaisia hoitomuotoja pimitetty ja hävitetty. Yksi hyvä esimerkki, kun mainit tästä Alzheimerista, niin on paljon niin kuin tutkimuksia ja kokemuksia ihmisillä siitä, miten esimerkiksi mustikka vaikuttaa tähän niin kuin muistin jopa korjaavasti. Aivan, kyllä. Niinpä. Tuleeko sulla siis mieleen muita tällaisia kasveja? No, joo, siis jos nyt ihan pikkusen listaa näitä muistia parantavia, niin on tämä Lion's Mane, jonka mainitsin. Ja no, siis Paul Stametsin kombo, jossa oli myöskin psilosybiini yhtenä neurogeneratiivisena, eli hermostoa rakentavana ainesosana, mutta sitten muistia parantavia, sanotaan, että MCT-öljy, eli kookosöljystä tehty, ja ihan jos is kookosöljy itsessään, tämä kylmäpuristettu, että sillä on muistia huomattavasti parantava vaikutus. Sekin tähän nyt yhdeksi hyvä mainita. Ja yrteistähän nyt löytyy, sanotaan, että rosmariini parantaa muistia, ihan jo sen nuuskaseminenkin. Mutta yleisesti tämä niin kuin terveyden ylläpitäminen ja hermoston uudelleen elävöittäminen ja sen tuhoutumisen tai rappeutumisen estäminen terveellisellä ruokavaliolla, niin se lienee kuitenkin aika se keskeisin. Mitä että lääkinnälliset kasvit ja muut niin löytyy sitten lisäksi. Mitä ajattelet valkoisesta sokerista? No, se on ilmeisen myrkyllinen aine. Yksi vakavimmista terveysuhista, voisi sanoa. Suhteellisen haitaton niin kuin lyhyellä aikavälillä, mutta ymmärtääkseni se on erittäin haitallinen. Ja kyllä mun oma keho on opettanut, että sitä kannattaa välttää. Se opetti myös aika mainiosti siitä niin kuin antioksidanttien tehosta ja toiminnasta. Eli jos valkoinen sokeri toimii happamoittain meidän kehoa ja se vie elektroneita, tai tuottaa oksidatiivista stressiä soluille, jolloin siis solulta lähtee elektroneita, eli sille tulee positiivinen varaus ja tulehtunut tila ja hapan tila. Niin antioksidantit taas päinvastaisesti palauttaa sitä normaalitilaan. Eli antioksidantit antaa elektroneita. Ja tähän hyvä mainita myöskin, että maa on negatiivisesti varautunut. Ja maadoittuminen, se kun me ollaan paljon jaloin nurmikolla tai meren rannalla tai missäpä nyt vain, niin sillä on antioksidanttinen efekti meihin. Mitäpä sokerista sitten muuta. Se on myös vähän kumma, että miksi tällainen niin kuin paljon enemmän prosessoitu aines on huomattavasti halvempaa kuin semmoinen sokeri, jossa on vielä mineraalit ja vitamiinit tallella luonnollisen sokerin muodossa. Kyllä. Antti Heikkilähän puhuu hyvin vahvasti tästä sokerihaitoista ja nimenomaan tässä diabeteksessä, eli yksi selkeä tutkimus, mikä on tullut esille, niin on se, että tavallaan ne verisuonen tulehustilat ei niinkään johdu mistään rasvasta, kolesteroliosta, vaan sokerista. Se tulehduttaa tavallaan ne verisuonten sisäpinnat ja tekee ne karheiksi, ja siihen karheuteen sitten tämä kolesteroli tarttuu helposti. Joo, aivan. Niinpä juuri. Kyllä. Sehän, en muista tarkoin, että mikä vuosi oli, mutta oliko se nyt 60-luvulla vai milloin sokeriteollisuus tai sen etuja ajavat tahot, tai ties mitä ajavat tahot, niin lahjoi nämä terveysviranomaiset, jotta he jättäisivät sokerihaitat ja haitallisuuden niin kuin
hyvin toissijaiseksi ja nostaisi tämän rasvan haitallisuutta sitten. Sokereitakin on aika paljon niin kuin erilaisia, kun nyt puhutaan hiilihydraateistakin, niin se on sokeria ja sitten taas monenlaista eri sokeria, niin mitkä sokerit näkisit niin kuin tällaisina niin kuin ihmisystävällisimpinä ja ehkä tarpeellisina, vai onko niitä? No siis jos nyt puhutaan hiilihydraateista, niin aivan kyllähän se täysjyväviljat ja juurekset, ne on kaikki sitä sokeria. Jos nyt makeuttamista miettii, niin tietenkin aivan luonnollinen sokeri ja hunaja. Ne nyt on ainakin ihan suht ok. Ja on todettu, tai siis ihmiskunnasta suurin osa elää hiilihydraateilla kuitenkin. Ja on elänyt aika kauan. Ja on katsottu, mikähän paikka nyt olikaan. Tässä ollaan Etelä-Amerikan alkuperäiskansojen joukossa joku, niiden ruokavaliota oli tutkittu ja ne syö melkein pelkästään hiilihydraatteja, mutta tosiaan kaikkien bataattien ja villien juuresten muodossa, niin kyllä se on varmasti aivan eri ja perunan muodossa, joka on ravinteikkaampaa kuin tämä meidän kaupasta, mitä voidaan löytää peruna. Että sillähän on tietysti valtava merkitys, että millaista se, mitä tosiaan syödään. Joskus vuonna 2012 yritin päästä kokonaan eroon sokerista ja hiilihydraateista tällä karppausmenetelmällä ja meni ainakin 2 viikkoa sitä, että oli sellaista fyysisiä vierotusoireita kaikesta sokerista ja hiilihydraatista. Ja kun mä oon tehnyt ammatikseni niin kuin huumevierotusta, niin mä totesin, että mulla on lähestulkoon samat oireet kuin näillä huumeista vierottautuneilla ihmisillä. Joo, aivan. Ehkä se tosiaan siis tekee aivan juurikin saman, että dopamiinia erittyy ja tulee olo niin kuin olisi jotain hyvää tehnyt, kun on saanut sokeria. Ja siihen niin tottuu, että sitten sitä kaipaa, kun sitä ei saa. Joo, näin me on kanssa ymmärtänyt, että se on erittäin addiktoiva. Kyllä. Varsin addiktoiva. Mitä olet mieltä sitten tästä raakaruokosokerista? No varmasti ainakin parempi makeutusaine kuin mikään valkoinen sokeri. Kyllä. Se on ainakin selvä. Chatissa puhutaan aika paljon myöskin siitä, että ja haluaisivat tietää sun ajatusta siitä, kun suolasta. Mikä suola on hyvää, onko hyvää suolaa, mitkä on suolan terveyshaitat, mitä kaikkea siinä suolassa on niin kuin sellaista hyvää ja huonoa? No joo, siis totta kai on hyvää suolaa. Suola on erittäin tärkeä asia, mineraalien lähde. No, meillä on siis systeemin vaihtoehto, joka on se valkoinen jauhettu, jodioitu, kauhea natrium. Kloridi, kemikaali, suola, jota ei ilmeisesti ole lainkaan hyvä nauttia. Aivan. Mutta sitten, jos nyt otetaan joku vuorisuola, jossa on valtavasti eri mineraaleja mukana, rautaa ja kaikkia, niin varmastikin se on ihan hyvä. Ja merisuola nyt sinänsä riippuu varmasti paikasta myös. Tähän suolaan ja sokeriin liittyen myös tämmöinen juttu, että kun niillä on tämä kiderakenne, niin itse asiassa Esko Jalkasen jostain, nyt tulee uudestaan hänen nimensä mainittua, niin muistan lukeneeni tämmöisestä, että siis jos laitetaan pieni kide suolaa veteen, ja jos se siihen liukenee, niin tämä nyt ei ehkä Jalkasen juttuja suoraan ole, mutta että ensin se kiderakenteen lisääminen siihen avaa sitä niin kuin ihmisen intentiolle jonkun verran, että ihminen pystyy keskittämään energiaa ja suolaa sisäseltäessään, se ottaa vastaan paremmin tämmöistä. Ja hunajasta se hunajan kiderakenteesta, että jos esimerkiksi nyt meillä on inkivääriteetä tai joku muu yrtti tee, jolla on
energeettisiä ja lääkinnällisiä ominaisuuksia, niin niitä voi tehostaa sillä kiteterorakenteisen sokerin tai hunajan lisäämisellä siihen. Että näillä on myös tämmöinen tietyllä lailla niin kuin energeettinen aspekti olemassa juurikin tehostavana. Ja tietysti suola veden nimetymistä parantavana ymmärtääkseni myös. Myös aiheesta, niin kuin tässä nyt jo jonkun kerran mainitsinkin sen, että tämä on vain yksi aihepiiri, josta meillä on löydettävissä tässä varsin mullistavia asioita. Siis esim. Nyt juuri se, että parannuskeinoja syöpään löytyy yllättäen aika paljon. Ei pidä paikkaansa, etteikö siihen löytyisi hoitoja. Kun virallinen totuus on edelleen ymmärtääkseni semmoinen, että ei löydy. Niin suunnilleen joka elämän osa-alueelle ja yhteiskunnalliselle osa-alueelle löytyy erittäin mullistavia juttuja. Ja tosiaan nämä, no pitää ottaa energiateknologiat nyt jossain määrin tähän, joo, tähänkin keskusteluun esille. Se on mielenkiintoinen aihe ja aina ajankohtainen niin kauan, kunnes siitä ihmiset tietää, että tosiaan tämmöisiä kehittyneempiä energiateknologioita myös on ja on tunnettu pitkän aikaa. Ja että vain järjestelmän ties mistä asioista johtuen meillä ei ole käytössä tämmöiset huomattavasti kehittyneemmät puhtaat, vapaan ja ilmaisenkin energian lähteet. Ja tämmöinen aihepiiri. Sitä kannattaa itse jokaisen tutkia ja siitä löytää huomattavan paljonkin tietoa. Me voisin oikeastaan hetken tässä näyttää joitain. Tehdäänkö Jukka niinikkäästi, että koska tämä energiaosa-ala on aika iso osa-alue, niin käydään ensiksi musiikkitauolla ja sitten otetaan seuraava tunti kokonaan tätä energiapuolen keskustelua. No joo, hyvä. Tehdäänpä niin. Laitetaan täältä soimaan tällaisen kappaleen kuin Shine On, ja tiedätkö kyseisen bändin? Kingston Wall. Joo, kyllä. Selvä. Palataan Jukan kanssa ihan hetken päästä asiaan ja puhutaan näistä energioista. Hyvä, kiitos. Näin olemme kuunnelleet Shine On Me, Kingston Wall. Siinä oli erittäin hieno bändi aikoinaan ja erittäin upeata musiikkia. Ja siellä on yksi sellainen pitkä biisi kuin Real Thing, jota ei kyllä väsy kuuntelemaan, vaikka se on 18 minuuttia pitkä. Meillä on tosiaan tänään keskiviikkona Jukka Juntunen, ja olen tituleerannut hänet vapaan energian tutkijaksi tässä pienessä tekstiboksissa. Siitä aiheesta itse asiassa meillä on nyt tarkoitus vähän puhuakin tällä toisella tunnilla. Joten ensinnäkin tervetuloa yleisö, joka on nyt vastaan mukaan tullut niin kuuntelemaan. Niin meillä on täällä ollut mielenkiintoiset keskustelut ensimmäisellä tunnilla esimerkiksi ihmisen ravitsemuksesta ja taas toisaalta parantamisesta. Mutta nyt käsitellään enemmän energiaa. Jukka, mitä asioita haluat tuoda esiin tähän energiaan liittyen? No, tarkoitus siis käydä tässä nytten, me näytän täältä omalta näytöltäni kohta erinäisiä tietolähteitä, mitä ihmiset voi sitten itse käydä kanssa katsomassa ja aihepiirejä. Eli tämä siis vapaa-energiateknologiat, niin se liittyy siis siihen, että kaikki tilahan on täynnä energiaa ja sitä on mahdollista ammentaa käyttöön. Tämmöisiä kehittyneempiä energiateknologioita olisi suonut kuulla kaikkien jo 100 vuotta sitten. Ja silloinkin näitä on kehitetty ja on tunnettu
Mutta ehkä sama kuin joka tätä terveyspuolta pitää niin, että luonnon oikein kestää parannuskeinoista ei ole, ja niistä virallisesti ei puhuta, niin saman sortin tahot on halunneet rajoittaa tämän energian niin, että energialähteet, mitä meillä on käytössä, ne on kaikki säännösteltävissä olevia. Ja ei ole vaikea tutkia Rockefellerin ja kavereiden tekosia 1900-luvun alulla, kun on järjestetty maailmanjärjestystä heidän tahdonmukaisesti ja tehty öljystä tämä energianlähde, joka on niin kuin eniten käytetty. Kyllä siinä Tesla vai ikävä kyllä jää vähän jalkoihin tuossa kehityksessä. Ei hänelle annettu tilaisuutta sitten tuoda omia esille. Joo, Teslahan käytettiin kyllä hyväksi samat tahot juuri niin kauan, kunnes meille rahoittajille selvisi, että Teslan uudemmat keksinnöt, tai hänen keksintönsä olisi mahdollista myöskin langattoman sähkön välityksen. Se oli yksi monista jo silloin hänen aikanaan ja niistä ajoista asti, niin on ollut varsin monia. Josko minä tästä nyt ihan vaan suorilta, minä menen muutamille. No hetkinen, itse asiassa, joo, minäpä jaan oman näyttöni ja tähän oikeastaan edellinen tunti alkoi ekosysteemeistä puhuen ja ekosysteemien ennallistamisesta, niin minä näytän muutamat hienot kuvat tuolta Kiinasta. Joo, toivotaan, että toi nettiyhteys kestää tämän. Miten on ekosysteemejä ennallistettu? No näinpä, katsotaan, etteikö nähdä nyt bioremediaatio-sivun. Näkyykö, kuuluuko? Nyt alkaa näkymään. Okei, selvä. No joo, minä en nyt käy tässä minun koko esitelmää läpi, vaan vai pitäisikö? Ehkäpä ei. No, voin mennä aiheet. Vahingoittuneiden ekosysteemien ennallistaminen. Yksi erittäin hyvä väline siihen niin kuin vesistöjen puhdistamiseen ja maaperän puhdistamiseen on tämmöinen kuin efektiiviset mikroorganismit, jotka on luonnon hyviä mikrobeja, joilla on erittäin tehokas kyky puhdistaa saastuneita vesistöjä ja maaperiä. Muutama kuva ennen ja jälkeen käsittelyiden. Aavikoiden uudelleen vihertäminen, tämä oli se, mitä halusin näyttää. Kuitenkin tämmöinen permakulttuuriaihe on hyvä ottaa jokaisen itse selvää. Ja löytyy 5 minuutin lyhyt dokumentin pätkä tällä nimellä Greening the Desert, jossa näytetään, miten on saatu autiomaita viherrettyä, ja se on inspiroivaa ihan katsoa. Ja seuraavissa kuvissa on tosiaan tämmöisestä erästä dokumentista muutama otos. Tässä on ennen Loessin Ylängöltä Kiinasta. Ja tässä on sitten jälkeen projektin. Ja tosiaan paljon työtä tämä projekti vaati, mutta niin kuin sanoin, niin luonto ei itsessään yksinään pysty välttämättä kovin helpolla ennallistamaan itseään. Tai se vie pidemmän aikaa, mutta kun ihmiset tekee jotain, niin silloin alkaa tapahtuu todella tehokkaasti tämmöinen niin kuin luonnollinen elpyminen. Ja nämä on ihan inspiroivia nähdä. Kyllä. Joo, mutta menkäämme energia-aiheeseen. Katsotaan vaikkapa, on tällainen organisaatio kuin Panacea Bokaf. Tämä Bokaf tulee sanoista Building Our Children a Future. Eli rakennetaan meidän lapsille tulevaisuus. Ja tämä organisaatio
organisaatio on hyvin keskittynyt tämmöisen, no, hyvien ratkaisujen löytämiseen. Tätä löytyy siis polttoaineen säästö ja säästöön hyviä modifikaaramaan jokaiseen vanhaan käytössä olevaan autoon, joita joka autotehtaan pitäisi sinänsä alkaa asentamaan myös. Eli tällainen aihepiiri, joka sisältää vetykennoja, joita ihmiset on itse rakentaneet, ja tämmöistä vetyä johdetaan auton imuilman joukkoon ja saadaan sillä polttoaineseos paremmin palaamaan ja moottorin hyötysuhde näin ollen paranemaan, on yksi aihe. Ja sitten on tämmöiset kaasuunnut auton moottorin yhteydessä, jotka oikeasti tuottaa kaasua siitä polttoaineesta, eikä niin, että suihkuttaa tuonne sylindereihin. Kun on niin, että neste ei palaa, vaan pelkkä kaasu palaa. Mm-hmm. Se muuttuu ensin kaasuksi ja sitten vasta räjähtää näissä nykyautoissa. Joo. Ja miettii tätä nyt, että tämä auto meni, niin kuin, mitä tuo tekeekään, kilometreinä lähemmäs, taisi olla 600 kilometriä, 376 mailia yhdellä gallonalla polttoainetta, 4 litralla. Ja tämä on Shellin testiauto, Oppeli. Joo, katson, että... Tämmöisiä tosiaan on useita, ja juuri tätä kaasariteknologiaa löytyy monilta kehittäjiltä, ja kovin nämä on kiven alla kyllä IP:stä uutta kaasaria autoon, eikä autotehtaat asentele, mutta syytä olisi. Ja kyllä. Täällä näytetään myöskin, että tämä, jos puhutaan jostain ilmastonmuutosasioista ja ympäristön saasteiden vähentämisestä, niin kun niistä kohutaan aika paljon, niin nämä aiheet on semmoisia, mitkä olisi hyvä nostaa esille. Jos puhutaan hiilidioksidipäästöjen vähentämisestä, niin kun se on yksi tämmöinen kohuttava aihe systeemillä, niin voitaisiin tosiaan hyödyntää näitä yksinkertaisia teknologioita, joiden on todistettu vähentävän polttoaineen kulutusta ja päästöjä erittäin huomattavasti. Katsotaan. Nythän tämä koronavirus on tehnyt mielenkiintoisen ilmiön, että kun ihmiset ei ole yksityisautoilua harrastanut niin paljon ja muutenkin autoilua, niin nämä öljyntuotanto on niin suurta ollut koko ajan, että ja tämä yhtäkkiä kun tämä kysyntä loppui, kun ei tarvitse sitten liikkua, niin nämä öljyt on jäänyt sitten täyttänyt varastot ja sitten sitä myydään jo niin kuin polkuhintaan pois. Itse asiassa hinta on mennyt miinukselle, eli tämä korona on tietyllä tavalla niin toiminut tässäkin asiassa niin kuin suunnannäyttäjänä. Joo. Mulla on vahva epäilys, että tämä ei ole mikään luonnon ilmiö sinänsä, tämä tällä hetkellä meneillään oleva korona-asia, vaan että sitä on mahdollisesti suunniteltu aika kauan ja näin. Se, mitä on hankala suunnitella, on tietysti se, että miten se lähtee mutatoitumaan uusien niin kuin organismien niin kuin kohdatessa. Kyllä, juuripa näin. Mutta että mitä tahansa näitä asioita, mitä systeemillä onkin kontrollin lisäämiseksi ja ihmisten vapauksien rajoittamiseksi, niin se aina kuitenkin kääntyy sen luonnon korkeamman älyn suuntaisesti toimimaan ja tämäkin tosiaan koronahässäkkä, niin tällä on ollut hyviäkin vaikutuksia toki. Kyllä. Itse saasteet on vähentynyt aika paljon. Bokafin dokumenttia ja... Mm-hmm.
Vähän on pätkii tämä yhteys. Joo, no tuota. Kyllä tämä vissiin nyt seuraa kuitenkin perästä. Kyllä se seuraa, kun sun ääni kuuluu välillä vähän huonosti. Okei, no toivon mukaan nyt pysyis, että kuuluu. Elikkä, no tässä on tämmöinen omavaraisesta energiantuotannosta oleva esitelmä. Niin otin tässä esille kompostilämmityksen. Se on yksi, mitä ihmiset pystyy ihan niin kuin mökillä tuottamaan itsellensä lämpimät vedet. Pitkän aikaa tulee lämpöä kompostista. On mahdollista saada kuumaa vettä kompostilla tuotettua. Olisi erittäin maanläheinen ja hyvin mahdollinen käyttökelpoinen juttu tässä Suomenkin maassa. Kyllä. Ja biomassan käyttäminen, eli voitaisiin maasta tuottaa biomassakasveja ja siitä kaasua, metanolia, polttoainetta ja vielä sitten maanparannusainetta. Eli keinot ei ole tosiaan mitenkään harvalukuiset, kun aletaan katsoa, että mistä me voitaisiin saada suht ilmaista energiaa. Ja nämä ensimmäiset, mitä tässä nyt näytän, on tämmöisiä maanläheisiä, mutta eivät sinänsä ilmaisia energianlähteitä, mutta joita hyödyntämällä enemmän meidän yhteiskunnasta voisi tulla huomattavasti energiaa omavaraisempi. Etanolin tuottaminen yhtenä. Semmoinen muuten mielenkiintoinen yksityiskohta historiasta, että mistä johtuikaan alkoholin kieltolaki 1920, kun se alkoi USA:ssa, niin siinä oli taustalla tällainen juttu, että siellä oli rakentuneena ympäri Amerikkaa verkosto näitä huoltoasemia, mistä sai polttoainetta ostettua. Paikalliset farmarit kasvatti hamppua ja ilmeisesti joitain muita kasveja, mutta tämä hamppu on nyt biomassatuotannossaan tehokkain, niin kasvatti hamppua ja tuotti etanolia ja myi sitä. Niin tosiaan 1920 alkoholin tuotanto kiellettiin ja öljyteollisuus sai näin ollen jalansijaa vähän enemmän. Ja sitten kun alkoholi taas laillistettiin, kun sen tuotanto oltiin saatu ensin monopolisoitua ja järjestäytyneen rikollisuuden haltuun myös, niin sitten tämä tuotantokasvihamppu kiellettiin vuonna 1937, ja siinäkin taustalla tämä omavaraisuuden mahdollisuuden heikentäminen ihmisiltä. Kyllä. Varsin monessa suhteessa. Kyllä. Joo. Vesiasiasta minä puhun ihan erikseen kohta. Tässä on. Mutta yhtenä vapaa-energiateknologiana tällainen kuin Daniel Noseran Artificial Leaf. Tämä uutinen tuli tässä 2011 itse asiassa, ja tämä kenno tuottaa vedestä vetyä ja sähköä. Vedestä ja valosta. Ja olisi erittäin käyttökelpoista teknologiaa, mutta se on vielä aika tämäkin kiven alla, että ei löydy tuosta vaan kaupoista vielä. Ja tämmöisiä mielenkiintoisia keksintöjä löytyy ilmakehästä napattavan sähkön keräämiseen. Kannattaa katsoa myös tämmöinen sivusto kuin rexresearch.com. Se on yksi mainio tietolähde. Mä kuulin, Asta Raamilta, joka on tämmöinen tutkija kanssa, niin hän oli tavannut näitä tämmöisiä suomalaisia keksijöitä, ja yksi näistä keksijöistä oli sellainen, joka oli kehittänyt sellaisen niin kuin järjestelmän, että hänen talonsa peltikatto oli se, joka tuotti kaiken energian, mitä talo käytti, ja lämmitysmuodon. Mä mietin vaan tuossa, kun siinä oli ilmakehän ja ilman käyttämistä niin tähän energiantuotantoon, niin olikohan siinä jotain vastaavaa sitten hyödynnetty. Tämä oli jotain semmoista erikoista.
Joo, jos se ei ollut ihan tällainen, että otetaan vastaan niin kuin lämpöä taivaalta, niin sitten se oli kyllä aika mielenkiintoinen, että Kyllä. jos siitä sähköä saatiin napattua. Olen minäkin kuullut eräältä täällä Suomessa tämmöisestä, että hänen mökkinaapurinsa kuulemma pisti kuparilevyn jonkun maston nokkaan mökillä pihalle ja sieltä piuha alas ja sitten toinen levy maahan, maan alle ihan sinne ja sieltä piuha ylös. Ja että näiden kahden piuhan välistä on jossain muodossa saatavissa sähköä. Tämä on kyllä sellainen, että yksinkertaisuudessa on ehdottomasti testattava, että mitä sieltä tulee. En menisi suorilta vannomaan, että sillä lamppu syttyy, mutta joka tapauksessa kosminen säteily virtaa ylhäältä alas ja energianvaihto maan ja taivaan välillä on ihan konkreettinen. Onko jotain hyvää linkkiä? Alulta, niin... Onko jotain hyvää linkkiä näiden tällaisten asioiden tutkimiseksi? Joo, ehdottomasti. Niin kuin äsken tuossa aloin mainitsemaan, niin tämmöinen muun muassa kuin rexresearch.com. Olen täältä löytänyt näitä atmospheric electricityin liittyviä asioita. Ja täällä on siis aivan valtavasti tätä tietoa erilaisista energiateknologioista ja samaten maanviljelyyn liittyviä erittäin mielenkiintoisia juttuja. Ja itse asiassa mennään tähän etusivulle. Tässä on Inventory ja Subject Index, jonka takaa löytyy näitä energiateknologioita. Ja sitten toinen on Alkemia. Alkemia Archivet. Tämä on laajin alkemian tietokanta, mitä niin kuin tiedän. Ja itse asiassa mahtaa olla laajimmasta päästä energiateknologioihinkin liittyen. rexresearch.com. Joo. Tässä jo tämä kyseinen laite 1900-luvun alulta tuotti 2 metriä pitkällä vastaanottimella tai korkealla, 2 metriä korkealla vastaanottimella noin 300 wattia käyttökelpoista sähköä. Ihan kiintoisa aihe. Ja näitä patentteja löytyy 1900-luvun alusta monia. 25 vuodelta tämä. Tiedätkö, onko luonnossa esiintyvää magnetismia onnistuttu kääntämään sähkövoimaksi? No, sinänsä voisi kuvitella, että kaikki magnetismi, on se mistä tahansa peräisin, niin se on sitä samaa tietyllä lailla luonnossa ilmenevää magnetismia. Ja no, en nyt sinänsä erittelisi. En osaa sanoa, että ei tule mieleen mikään tietyn keksijän teknologia tästä tällä tavalla, kun kysyt. Joo. Että varsin paljonhan näitä tosiaan on. Ja no, tämmöisiä vetyteknologioita sitten. No, Stanley Myers yksi. Ja Philip Kanarev, Kanarevi Venäjältä, ja sitten Andrija Puharic ja Daniel Ringel Filippiineiltä. Ja lista vaan jatkuu. Näitä on varsin monia. Andrija Puharic, onko se tämä, mikä Uri Kelleriä tutki aikoinaan? Hän itse asiassa taitaa olla samainen kaveri. Kappas vaan. Joo. Hänellä oli kuulemma asuntoauto, jota hän tankkasi vedellä ja kiersi sillä ympäri Amerikkaa. Siinä oli aika välkky kaveri kyllä. Joo, näin olen ymmärtänyt myös. Ja eli siis tätä vesimolekyylejä on mahdollista purkaa vedyksi ja hapeksi resonanssin avulla. Että ei tarvita tavallista elektrolyysiä, vaan kun ne saadaan resonanssiin usein hyvin pienellä sisään laitettavalla energian määrällä, niin se saadaan purkautumaan hyvin tehokkaasti vedyksi ja hapeksi. Ja tämä on erittäin mielenkiintoinen kokonaisuus, tämä vetypuoli ja vesi itse asiassa.
Eli tämä Stanley Myerskaan ei puhunut varsinaisesti vedystä, ei hän meinannut, että tämä käy vedyllä tämä auto, vaan todellakin vedellä. Ja aivan vasta sylinterissä vesi purkautui, no jos siinä välissä oli vety myös, taisi olla. Mutta että tosiaan tässä on vedellä käyvä auto, erästä no, dokumentista olen tästä aiheesta eka kuullut, löytyy tosiaan tällä nimellä Stanley Myers. Mielenkiintoista tietoa. Ja sitten tässä on tämä Dr. Kanarevin eksperimentti Venäjältä. Juha Hartikka on kuvan ottanut. Ja kuva on itse asiassa Breakthrough Energy-nimisestä kirjasta. Kyllä. Ja se on Puharitsin Pati. Eli näitä keinoja löytyy varsin paljon, ja tämmöinen aihepiiri kuin Low Energy Nuclear Reaction, eli matalan energiatason ydinreaktiot, nimetty kylmän fuusioksi. 1989 siitä nostettiin mediakohu ja tukahdutettiin se myös saman tien, väittämällä, että näiden kahden kemistin tekemä koe oli huijausta tai epäonnistuneita mittauksia vain tai jotain tämmöistä. Mutta että siitä asti nyt 30 vuotta asiaa on tutkittu ja on niin kuin selvästi todettu, että siinä syntyy ylimääräistä lämpöä. Eli kyse on tämmöisestä aktiosta, jossa pienemmällä määrällä energiaa saadaan aikaan reaktio, jossa vapautuu paljon energiaa. Ei niin, että se pieni määrä energiaa muuntuisi isoksi määräksi energiaa, joka on niin kuin fysiikan lakien vastaista, vaan kyseessä on tämmöinen joku vähän vähemmän tunnettu muoto. Ja tosiaan tämä Low Energy Nuclear Reaction, tämä liittyy myöskin ydinsaasteen muuntamiseen säteilyttömäksi, ja tällä pystytään myöskin tuottamaan metalleja, joita muuten olisi louhittava jostain. Niin kuin Afrikassa lapsityövoimalla louhitaan meidän puhelimiin näitä harvinaisia metalleja, niin tämmöisiä vaihtoehtoisiakin tuotantotapoja voisi löytyä, jos alettaisiin tutkimaan vain. Tästä minäpä näytän, niin no, tosiaan tämmöinen hyvä artikkeli on kirjoitettu. Tämä on Huoltoupseri-lehdessä ollut 2014. Tämä kirjoittaja käsitteli tässä Italiassa silloin tehtyjä kylmäfuusiokokeita, ja ruotsalaiset tiedemiehet kävi siellä tutkimassa ja insinööritoimisto tutkailemassa, ja siitä ei sinänsä jäänyt epäilystä, etteikö siinä olisi jostain erittäin mielenkiintoista kyse. Ja tämmöisestä aiheesta tästä löytyy myös paljon tietoa tämän Rex Researchin kautta, mutta tästä on kerätty tämmöinen kokonainen kirjasto, johon on koottu kylmäfuusiota käsitteleviä tieteellisiä julkaisuja, ja on myös tämmöisiä kansainvälisiä kylmäfuusiokonferensseja järjestetty todellakin aika kauan, ja sitä koskien omat kokoelmat löytyy täältä. Ja täällä siis tutkimuksen tekijöinä on muun muassa USA-laivastoa ja muita tämmöisiä. No, voisi sanoa, että jossain määrin arvossa pidettyjä tutkijoita ja tutkijatahoja. Aiheesta löytyy hyviä dokumentteja, videoita ja siinä määrin paljon tietoa, että on vähän ihme, ettei tästä jo useammat tiedä. Mutta minä itse päädyin opiskelijaksi itse asiassa tuonne Metropolian ammattikorkeakouluun energiatekniikan ja ympäristötekniikan puolelle, ja olen siellä yrittänyt tuoda enemmän ja enemmän esille näitä
että kehittyneitä energiateknologioita ja ympäristöhoito. Ympäristöhoitomenetelmiä. Mahdollisuuksia, mutta täysin avoimesti ja muita. Tässä siis, no, on kohdannut nytkin sen, että ihmiset ei järisisi ja voisi joutua pakosta muuttumaan, niin se kai se on, mikä ihmisten vastaanottavuutta hieman estää, mutta tosiaan tämmöisiä tutkimustahoja on semmoisia, että ei tuosta vaan ensimmäisenä epäilys, että on huijauksesta kyse. Ja, niin, en sitä epäile yhtään itse. Ja näitähän Radiant Energy, Zero Point, nollapisteenergia, Nikola Teslan teknologioita ja Henry Murray oli yksi, joka erittäin monessa yhteydessä esitteli hänen laitettansa. Ja hyvin vahvistettu juttu, että teknologia tosiaan toimii ja pystyy tuottamaan energiaa näennäisesti tyhjästä. Mm. Energia on saatavilla kaikkialla ja että oikeanlaisilla teknologioilla ja oikeilla menetelmillä sitä olisi mahdollista tuottaa omavaraiseen käyttöön, että valtio voisi aivan hyvin kehittää omaa energiaomavaraisuuttaan ja sellainen, että tässä ollaan aivan äärellä kuin sen terveysaiheenkin sivussa, että keinot on monet, mutta jostain syystä muun muassa valtiovalta ei ole näiden asioiden tiimoilta yhtään kiinnostunut, vaan päinvastoin. Mutta että elikkä poliittista haluttomuutta. Mitä? Elikkä poliittista haluttomuutta. Sitäpä sitä, kyllä. Joo, keinot on monet. Joo, tästä samasta me tehtiin Lantajuukan kanssa dokumenttia ekologisista uhkakuvista ja haastateltiin monia tutkijoita ja yhtä lailla myöskin kansanedustajia näin tässä dokumentissa, niin siinä tuli myös sitä esille, että vaikka näitä menetelmiä ja kaikkea muuta on, niin tämmöinen poliittinen haluttomuus on sitten kuitenkin se suurin este, miten näitä asioita, niin kuin, miksi ne ei ne etene sitten. Aivan. Sepä se. Tämä meidän poliittinen järjestelmämmehän on, niin kuin, minä pidän sitä ainakin aivan täysin teatterina. Mm. Että oikeasti nämä, me olen käyttänyt yleisnimitystä, että vierasvalloittaja. Se ei ole tässä maassa eri kuin se on Amerikassa, vaan se on ihan sama. Ja se ei ole ihan uusi juttu myöskään, vaan se on ollut varsin pitkään valtaansa haalimassa. Ja nämä poliittiset järjestelmät ja politiikka yleensäkin niin on niiden tahojen hallussa. Ja media on niiden tahojen hallussa. Että tämä poliittinen haluttomuus, mistä se sitten niin kuin johtuu niiden yksilöiden kohdalla. Se on paljolti se, että ei uskalleta edes uskoa joitain asioita todeksi. Ja sitten se, että jos näistä tietyistä asioista puhutaan, niin jonkinmoinen puoluekuri iskee aika pian. Ja sitten jos ei se iske, niin no. Siis kun oikeasti ei siinä olisi niin monimutkaisesta asiasta kyse. Niiden ihmisten pitäisi alkaa vaan puhumaan ääneen julkisesti. Tai yleensäkin ihmisten pitäisi alkaa puhumaan julkisesti ääneen näistä asioista, niin kyllä siinä tieto leviää pakostakin, koska huijaaminen ei ole ihan niin yleistä yksilöiden toimesta kuin se on meidän järjestelmän toimesta. Meitä huijataan niin kuin lähes joka aiheen piiristä tai parista, niin itse selvä. Yllättävän helposti löytyy tietoa kyllä nykyaikana. Ja
Ja tämä tieto täytyy saada oikeille tahoille. Hyvin mielenkiintoista, että voi puhua näistä nyt tässä julkisesti näin. Kiitän kaikkia kuulijoita aktiivisuudesta tässä asiassa, että kuuntelette. Ja hyvin toivottavaa tietysti, että jatkatte tiedon levittämistä myös. Kuinka kauan olet tutkinut näitä erilaisia vapaan energian muotoja ja miten pitkä tuttavuus näihin on? No, 2000-luvun alulla, että jotain ensimmäisiä tämmöisiä on tullut vastaan, jostain magneettimoottoreista luin ja mielenkiintoinen asia, että juuriko tosiaan voidaan saada moottori pyörimään ilman, että tarvii mitään polttoainetta. Tästä en suorilta osaa kyllä näyttää teille mitään tiettyä, minkä tiedän varmasti toimivan, mutta näitä löytyy ihan valtavan paljon. Siitä on tosiaan nyt sillä lailla pitkän aikaa. Tässä mielenkiinnon aiheet on toki vaihdelleet myös, tai olen tutkinut maanviljelyä ja ruoantuotantoa ja tätä ekosysteemien ennallistamista, mistä puhuin, ja parannuskeinoja, terveysasioita ja yhteiskuntaa ja sitä, miten tämä toimii ja rahajärjestelmää. Ja kun kaikkien näiden tiimoilta löytyy siinä määrin mullistavia juttuja, että meidän yhteiskunta, se potentiaali muutokselle on aivan valtava. Ja samaten, että jos on mitä isompi huijaus onkin meneillään, niin sitä suurempi on myös heräämisen mahdollisuus siinä samassa yhteydessä, kun totuus vaan tulee julki ja totuus tiedon muodossa leviää. Me voin tässä mainita, otan puheeksi vielä veden. Tässä oli tässä mun esitelmässä tästä aiheesta, että miten kerätään vettä ilmakehästä, joka siis mahdollistaa veden saamisen missä tahansa ympäristössä siis että sitä on mahdollista kuivillakin seuduilla saada ilmasta suoraan. Tämä on ihan mielenkiintoinen aihe, mitä kannatte tutkia. Boliviassa ja Perussa ja monilla vuoristoisemmilla seuduilla on tämmöinen kuin Fog Quest toteuttanut hyviä projekteja, jossa saadaan todella huomattavia määriä vettä kerättyä aamukasteesta ja johdettua sitten kaupunkien ja kylien käyttöön. Ja muinaiset kansat on myös osanneet näitä tehdä. Tämä on rakennettu suuria aamukasteen keräyssysteemeitä ja johdettu sitten vielä keräämisiä spiraalilla vettä pyörittäviä putkia pitkin kaupunkiin ihmisten käytettäväksi. Tämmöisiä kehittyneempiä sivilisaatioita on tosiaan maailmalla ollut ennenkin näin verrattuna siihen, että me ollaan nyt niin kuin äärimmilleen asti riippuvaistettu tähän systeemiin. Kyllä. Että yritetään niin kuin, tämän atmospheric water harvesting, ilmakehästä veden keräämisen lisäksi, ajattelin näyttää semmoista aihetta kuin primary water, eli primäärinen vesi. Kyseessä on magmaattinen vesi. Magmaattiseksi vedeksi sanotaan. Eli kuinkahan moni on kuullut tämmöisen jutun, että maan sisällä, kerrotaan, on vettä. Siis ihan siellä niin kuin maan uumenissa oikeasti on esimerkiksi ihan, että yli kolminkertainen määrä makeita vettä verrattuna siihen, mitä valtamerissä on vettä. Eli ihan valtavasti. Tällainen aihepiiri tuli vastaan tässä suht vasta uudemman kerran ja sitä aloin tutkimaan. Ja tämä on kyllä mielenkiintoinen juttu, että minkälaista lähteestä tuo tieto? No, on muun muassa tämmöinen kuin Primary Water Institute, joka on hyvin keskittynyt tähän asiaan. Ja myöskin löytyy mielenkiintoisia videoita, jossa
Walter Russell-niminen tiedemies ja mikähän tämä Primary Water visionääri sitten olikaan, tai joka edisti tämmöistä. Löytyy mielenkiintoisia keskusteluja ihan äänitallennetta aiheesta. Ja siis jos tästä haluaa todistusaineistoa löytää, niin tämä sivusto on hyvin tätä nyt koonnut. Ja näitä tämmöisiä Primary Water-kaivoja on porattu. Kaliforniasta löytyy useampia ja niistä on, ne on usein sellaisia, että sieltä tulee siis satoja-tuhansiakin gallonia vettä omalla paineella. Ja puhutaan, että siinä on kyse uudesta vedestä. Se vesi on peräisin kivimuodossa olevasta vedestä maan alla. Ja tämä oli niin kuin itsellä ainakin tosi uusi ajatus. Ja tästä on monta vuotta sitten kuullut tai lukenut jossain yhteydessä tästä ajatuksesta, mutta nyt vasta niin kuin oikeasti tuli vastaan tämmöinen, että sitä vettä pystytään siis saamaan sieltä aivan missä tahansa päin maa, kun oikeaan kohtaan tarpeeksi syvälle porataan, niin sieltä saadaan vettä. Ja tämä on yksi suhteellisen etu, kun mietitään sitä, että tässäkin nyt parin päivän aikana nähnyt jaettavan semmoista artikkelia, jossa puhutaan Suomen sinisestä kullasta ja vedestä siis. Ja että vesihän on yksi tämmöinen niin kuin energia ja parannuskeinot, joihin systeemi haluaa monopoliotteen, niin vesi on yksi näistä. Eli jos ihmisten vedensaantia pystytään säännöstelemään, niin ihmisiä pystytään hallitsemaan silloin aika tiukasti. Joten on erittäin olennaista ja tärkeää, että ihmiset tietää ympäri maailman, että meillä ei ole oikeasti vedestä pulaa. Aivan samoin kuin ei ole sitä pulaa, kun saadaan oikeat tuotantomenetelmät vaan käyttöön ja paljastumaan se, että sen tiedon pimittäminen on ollut aktiivista niin kuin tässä yli 100 vuotta ja tiivistynyt vaan. Mutta internet kun on tullut, niin tieto on vapautunut, että sitä ei pitele kyllä enää mikään, totuutta ei pitele enää mikään. Tämä on todella mielenkiintoinen aihepiiri tämä Primary Water. Ja kannattaa tutustua myös. Kyllä vain. Joo. Joo, nämä aihepiirit, tällaiset aihepiirit on kyllä erittäin tärkeitä ja näistä asioiden esille tuominen olisi niin kuin aikamoinen uroteko, että saada niin kuin julkisuuteen tuotua tätä tietoa niin kuin riittävällä volyymilla. Tänä päivänä näihin salaliittoihin menee ihan älyttömästi niin ihmisten huomiota ja muuta, mutta nämä asiat, millä niin kuin oikeasti voidaan tehdä ja muuttaa asioita, niin se huomio pitäisi kiinnittää ja kohdistua näihin, eikä tavallaan vaan siihen pelonlietsontaan, että tavallaan, että kuka, mikä salaliitto tekee mitä ja niin edelleen, eli kuka siellä tavallaan niin kuin tuodaan esille sitä agendaa, että pelotellaan kansalaiset erilaisiin asioihin, mutta semmoisesta pitäisi niin kuin mun mielestä luopua ja nimenomaan lähtee ihan tällaisia asioita kehittämään, eli tuomaan niitä ratkaisuja, vaihtoehtoja, mahdollisuuksia esille, eikä niinkään niin kuin sitä pelkoa levittävää teoriaa näistä erilaisista maailmanherruusjutusta, jotka ei kuitenkaan niin kuin käytännön tasolla niin kuin auta meitä mitään niiden pohtiminen, mutta tällaiset asiat, niin näiden esille tuominen pitäisi olla se ensisijainen juttu joka ikisellä, joka edes vähäkään on kiinnostuneita salaliittoteorioista tai kenelle tahansa. Niin. Kyllä, siis minun tarina menee vähän niin, että silloin siis kun minä aloin näitä tutkimaan, niin kyllä mulla oli keskeisenä asiana ensin tietää, että miten mikä täällä maailmassa on vikkana, kun on näin hullusti asiat kun on. Mm. Ja tutkin, että mitkä nämä valtarakenteet on, millaisia ne on, ja kyllä siellä vaan takana varsin kauhea todellisuus on, ja on erittäin vakavia tosiasioita, mitkä on
suhteellisen tärkeitä tietää. Ihmisten on pakko osata kriittisesti suhtautua. Mutta jokainen järkevä ihminen tietää, että kun puhutaan että liiketaloudesta, niin sehän on aina täynnä salaisuuksia, se on aina täynnä juonittelua, se on aina johtaa tavallaan siihen ahneuden kierteeseen. Eli se liiketalous on tässä nyt ollut jatkuvasti tavallaan niin kuin vallalla, niin ne on semmoisia ihan päivänselviä asioita, että koska tämmöinen liiketalous on niin kuin tänne luotu ja perustettu, niin kaikkihan sen ymmärtää siltä pohjalta, että liiketaloudet pitää salaisuuksia yllä ja niiden tehtävänä ei ole ihmisen hyvinvoinnin kehittäminen, vaan taloudellisen kasvun ja hyvinvoinnin kehittäminen näille yksilöille, jotka on omistajia. Eli tämähän me ollaan niin kuin kaikki ymmärretty ja tiedetty, mutta niin kuin se, että näihin erilaisiin vaihtoehtoisiin ratkaisuihin, mitä voidaan tehdä, niihin kun kiinnitetään huomiota, niin siinä ei ole mitään pelkoaspektia mukana. Se on vaan ratkaisun hakemista. Joo, sepä se. Siis on tärkeää tietää, että miten tämä on rakennettu, tämä systeemi tällaiseksi kuin se on, ja sieltä löytyy salaliittoa taustalta, eikä se ole pelkkää teoriaa, vaan se on juurikin tietoa, mutta se on erittäin tärkeää, että jos näistä puhuu, näistä maailmantilasta ja siitä, että kuinka hullusti asiat on, niin jos sillä onkin herättelevä vaikutus ihmisiin tulla tietää, että hoi, että oikeasti kun on näin, niin siellä täytyy olla myös se vaihtoehto ja ratkaisumalli esittää. Valitettavasti se ratkaisumalli jää useimmiten niin kuin pois näistä. Ja se tavallaan media, valtamedia, siinä missä sitten nämä vaihtoehtoiset salaliittoteorian mediat, niin ne mässäilee tavallaan sillä samalla energialla, eli pelon energialla, tarjoamatta kuitenkaan mitään niin kuin oikeita ratkaisuja, hyviä ratkaisuja näihin asioihin. Joo, kyllä. Siis näinhän on. Ja siltä siis niin paljolti ja kokonaan kuin systeemin media onkin tämmöisen niin kuin pelottelijatahon ja harhaanjohtavan tahon hallussa, niin on myös se tämmöinen vaihtoehtoinen tiedonvälitys, jota netti on nyt aika pullollaan, ja löytyy disinformaatiokampanjoja, jotka on niin kuin vuosikymmeniä sittenkin jo perustettu. Löytyy CIA-mielenhallintaohjelmia ja muita, joita on liitetty suoraan tämmöisiin, siis kun esimerkiksi 60-luvulla ihmiset alkoi valveutuun huomattavasti, että sota on väärin ja että luontoa pitää ymmärtää suojella ja mitä ikinä, niin perustettiin disinformaatiokampanjoja, jotka niin kuin joltain osin toitottaa ja kovalla äänellä nostaa joitain asioita esille, joihin on helppo ihmisten niin kuin resonoida, jotka resonoivat ihmisten totuudentajun kanssa. Mutta silti, jos nämä on disinformaatiokampanjoja, joiden päämääränä ja tarkoituksena on pitää ihmiset tietyn tiedon parissa vain, ja sitten pitää lietsoa pelkoa ja tämmöistä toivottomuutta, niin tai sitten sellaista toivoa, joka perustuu jonkun ulkopuolisen tahon tekemän toimen odottamiselle, niin se on juurikin sitä disinformaatiota. Ja ratkaisut löytyy jo tällä hetkellä nyt, jos aletaan etsimään, ja käytännössä ne pitää ottaa käyttöön mieluiten nyt myös. Eikä odottaa mitään tulevaa talousuudistusta, jota me saatetaan joutua odottamaan, ellei me sitä aleta vaatimaan, niin aika kauan. Ja kaiken maailman paljastuksia myös, mitä tämä maailmanjärjestykseen liittyy. Aika paljon on, siis mulla on tullut vastaan, monet minun ystävät puhuneet tästä Anon Q-jutusta, jossa on Trumpi keskeisenä henkilönä, ja puhutaan aika paljon, että mitä kauheuksia on meneillään maailmassa ja todellakin niin kuin järkyttäviä juttuja. Ja että tietyt tahot, hyvät tahot niin kuin kaiken aikaa edistää kuitenkin juttuja hyvään suuntaan, ja että me voidaan suunnilleen vaan odottaa tässä, että kohta julkaistaan. Että jos
jos tämä kuun homma jatkuu sellaisena, että aina tulee uusia droppeja, joissa sanotaan, että pian tapahtuu, niin se ei ole ehkä ainoa asia, mitä kannattaa seurata. Ja jalat maahan aina kaikki, ystävät, hyvät, tietysti. Niin, ja ennen kaikkea peräänkuulutan sitä, että lähdetään niin kuin oikeasti etsimään niitä ratkaisuja, eikä vaan keskitytä pelkoihin. Tässä on hyvin kuvaavaa se, että valtamedia tuopi pelkouutisena tätä koronavirusta ja sitten taas tämä salaliittovaihtoehtomedia tuopi tavallaan sitä pelkoenergiaa tämän kaiken niin kuin kierrouden ja kaiken muun kautta. Eli siinä ei tarjota mitään lopullisia hyviä vinkkejä ja ratkaisuja, niin se on, ne tavallaan ihan tekee sitä samaa työtä, mutta niin kuin vaan eri sisällöillä. Eli ne sisällöt ei johda mihinkään, jos niissä ei ole ratkaisukeinoja. Ja niitä ratkaisukeinoja, jos olisi, niin mä olisin aika paljon niin kuin RTV:llekin niin kuin mielelläni ottamassa tällaisia vaihtoehtoisia uutisointia ja muita ja näitä ratkaisuja, jos niitä olisi. Mutta kun vaan se on, perustuu vaan tähän pelkojen pyörittelemiseen eri tavalla ja just tähän katteettomaan lupailuun, että nyt netti lähtee 1.–10.4. maailmanlaajuisesti ja kaikkea sitä tätä tota tapahtuu ja eikä tapahdu mitään. Eli tällaista... Niin. Tiedät kyllä. Joo, sitä se todellakin juuri niin. Että energeettisistä jutuista on tässä aina kuitenkin kyse energiasta. Ja jos ei poikkea se, miltä se asia tuntuu, niin ei se sitten oikeasti kans poikkea. Siis on tosi konkreettisia ja tärkeitä asioita, mitä kannattaa tutkia, mistä pitäisi ihmisten tietää, jotta me ei oltaisi niin sinisilmäisiä muun muassa systeemin mediaa kohtaan. Ja yksi suuri asia on tämä raha ja talous. Siis hyvin konkreettinen juttu, mikä nyt tämän korona-asiankin kanssa tulee esille, on se, että taloushan on nyt aika vaikeassa tilanteessa. Ja kun se on kaiken aikaa vuosikaudet ja perustunutkin aivan vaan velanotolle, kyllä, talouden ylläpitäminen, niin alkaisi olla pikkuhiljaa aika, että ihmiset valveutuu myös siinä, että ne tulee oikeasti tietää, mitä raha on ja mitä se voisi olla. Niin kuin tämä Talousdemokratia ry:n henkilö, oi, jos nyt olisi hyvä muistaa nimi kyllä ihan suorilta, mutta joka on kirjoittanut siis, Ville Iivarinen, hän on esimerkiksi nyt yksi tietäjä tässä maassa, on kirjoittanut siis kirjan Raha, mitä se on ja mitä sen tulisi olla. Ja hänellä on yksi pitkälle mietitty joka tavalla tämä kirjan sisältö, mutta siis vaihtoehto tälle, miten nykyrahajärjestelmä toimii, niin sehän on mullistava juttu. Jos raha ei enää perustukaan sille, että kaikki raha on vaan velkaa ja yksityiset pankit vaatii meitä maksamaan sitä takaisin korkojen kanssa, joka luo järjestelmällistä niukkuutta ja vajavaisuutta, kun raha ei edes ole maksamaan kaikkia niitä velkoja takaisin, niin tämä on yksi iso, yhtä lailla iso huijaus kuin sekin, että energiateknologioita on pimitetty tai parannuskeinoja on pimitetty kaikki nämä ajat. Mutta tämä raha-asia on sellainen, että tähän tutustumalla löytyy siis aivan juurikin viralliset faktat ja dokumentit siitä, miten asiat nyt toimii. Ja se ei ole oikeudenmukaista missään määrin, eikä ainoa tapa, miten asiat voisi toimia. Me puhutaan energiateknologioista jollekin, niin pitäisi olla näyttää saman tien, että tässä meillä on nyt laite, joka tuottaa energiaa vapaasti käytettäväksi. Ja se on hiukan hankalaa. Ja ihmisiä on myös vaikea saada tutkimaan aihepiirejä. Noin. Mutta että rahan tiimoilta, kun se on virallinen totuus, se miten raha-asiat toimii ja järkeen ihmiselle se ei käy. Kun sitä vähänkin tarkemmin katsoo, että miksi rahan pitää
toimia niin, että sitä on aina vähemmän ja vähemmän, että rikkaat rikastuu ja köyhät köyhtyy. Ja tämä varsin pitkän aikaa ollut tilanne, niin siis tähän saadaan muutos, ihan konkreettista muutosta vaatimalla ja saamalla oikeaa tietoa siitä, että miten asiat voisi toimia, miten rahajärjestelmä voisi toimia paremmin ja sitä vaatimalla. Mm. Ja sama homma se on näiden parannuskeinojenkin kohdalla, kun niistä vaan tieto saadaan julki ja sama energiateknologioiden ja tämän poliittisen teatterin kohdalla, että se myrkylliset kaavat sieltä saadaan pois ja valheet ja totuuden pimittäminen ja muut. Mm. Mutta ja ihmisten kanssa on niin kuin pahoja ajaminen, niin johon paranee. Ihmisten kanssa kuitenkin toimiessa kannattaa melkein aina lähteä siitä, että kun lähdetään tarjoamaan mieluummin niitä vaihtoehtoja ja niitä parannusmenetelmiä kuin sormi pystyssä osoittamaan syyllisiä, koska juuri niin. Tämä on niin kuin se ongelma, että nämä salaliitot niin kuin pyrkii siihen, että osoitellaan vain syyllisiä milloin mihinkin suuntaan, mutta niin kuin se, että se todellinen muutos niin kuin lähtee siitä, että ei keskitytä syyllisiin, vaan keskitytään ratkaisuihin. Juuripa niin, kyllä. Joo, minkä verran olet joutunut sitten tutustumaan näissä energia-asioissa kvanttifysiikkaan? No, suhteellisen vähän itse asiassa olen. Mutta kvanttifysiikasta siinä tulee mieleen se juttu, että siis hiukkanen voisi olla kahdessa paikkaa yhtä aikaa. Mm. Ja se voi olla positiivinen tai negatiivinen, kumpaa vain tai kumpaakin. Ja hiukkaset voi niin sanotusti teleportata paikasta toiseen ilman, että aikaa kuluu yhtään ajasta välillä. Ja tämmöinen aihealue. Niin siis tämähän, ja siis se esimerkiksi myös, että tämä havainnoitsijan tietoisuus, havainnoitsija itse ja huomio vaikuttaa tutkimukseen tai testin lopputulokseen, näihin niin sanottuihin hiukkasiin. Ja kun ollaan todettu, että ei siinä ole kyse oikeastaan hiukkasista, vaan aallosta. Ja ei oikeastaan edes aallosta, vaan energiasta, joka ottaa vain sen muodon, minkä ottaakin. Ja energian kohdalla ollaan kuitenkin tietoisuuden kanssa tekemisissä. Niin tämä on tosiaan on mielenkiintoinen, että mitä niin sanoisi, minkä verran on tarvinnut kvanttifysiikkaan tutustua. Eniten se on käynyt näin niin kuin tietoisuuden tutkimuksen kautta. Kyllä vain. Saatko vaihdettua vielä oman kuvasi ennen kuin lopetetaan niin tänne? Joo, näinpä. Kyllähän se täältä on. Löytyy jostain. Joo. Kyllä. Sä olet myöskin tätä tietoisuutta tutkinut, sitä puolta. Oliko näin? Niinpä. Palasiko muuten kuvaani näkemään? Palasi, ihan. Jep. Tutun näköinen kyllä. Sälli on siellä. Joo, no olen tietoisuutta tutkinut. Ja tässä energiasta ja elämästä puhuttaessa, niin sehän on hyvä ymmärtää, että kaikki on äärimmäisen pyhää. Ja että siinä pyhyyden ymmärtämisessä on se elämän lähteen yhteys ja se elämän itsensä parantamisen kyky. Ja itse asiassa suurempi osa tätä todellisuutta. Kun puhutaan tästä itsensä parantamiskyvystä, niin siinähän aika keskeisen rooliin myöskin meidän oma tietoisuus. Ja no tavallaan ne meidän ajatukset ja tunteet ja kaikki tämä, niin tulee, jos on käsittänyt ihan oikein. Aivan niin. Meidän ajatuksella on hirveän suuri voima meidän kehoon. Niinpä,
Kyllä. Taas toisaalta puhutaan siitä, että jokainen solu on tietoinen, mikä meissä on, ja kun sitä tietoisuutta pystytään jotenkin ohjaamaan erilaisille toiminnoille, niin ehkäpä ihminen pystyy parantamaan tulevaisuudessa itsensä oman tietoisuuden kehityksen kautta. Niinpä, kyllä vaan. Ja yhteydestähän siinä on oikeastaan kyse. Eli jokainen meidän solu, vaikka meidän solujen sisäinen energiatehdas, mitokondria, onkin niin kuin periaatteessa erillinen organismi, ja me koostutaan erillisistä organismeista, ja me itse ollaan osana isompaa kokonaisuutta täällä elementtien tasolla meidän ulkoisessa aineenvaihdunta maailmassa. Niin tosiaan siis ajatushan se eniten vaikuttaa kaikessa. No, Bruce Lipton nimeenä yksi hyvä tutkija, joka on tästä puhunut. Kannattaa tutkia Bruce Liptonin juttuja. Eli hän on sitä tutkinut ja todennut, miten tietoisuus vaikuttaa ja ajatukset vaikuttaa epigenetiikkaan. Eli kun geenit rakentuu, niin sillä rakentumisen hetkellä meidän tietoisuus vaikuttaa. Ja todellakin meidän on mahdollista parantua. Ja tosiaan siis se paraneminen, onko se sen yksilön, pikkusen organismin oma sisäinen asia. Minusta se on enemmän juurikin sitä, että linjautuu sen universaalin laajemman kokonaisuuden itsensä organisoitumiskyvyn kanssa. Eli jos meidän keho käy luonnollisilla ravinneaineilla, niin meidän keho toimii silloin puhtaasti ja oikein. Ja luonnolliset ravinneaineet tulee kokonaisuudesta, joka on terve. Kyllä vain, kyllä vain. Mitä haluaisit sanoa vielä tässä yleisölle lopuksi? On muutaman minuutin monologin aika, jos tulee jotain asiaa, minkä haluat jakaa vielä. No, joo. Tietysti, niin kuin tuossa, ei tosiaan nyt aivan suorilta mitään kiteydy mieleeni, mutta jos minä nyt puhun vaan, niin katsotaan tuota elämän pyhyyttä ja sitä tässä nostin esille. Niin eiköhän se tosiaan siis parannus kaikkeen tähän meidän yhteiskunnassa ja maailmassa meneillään olevaan, niin löydy todellakin aivan siitä tietoisuudesta ja tiedosta, oikeasta tiedosta. Ja on niin hyvä muistaa, että totuus on vahvempi kuin yhtään mikään muu, ja se on voimaannuttava, ja tosi tieto hävittää sen valheen ja illuusion. Vaikka systeemin media toitottaisikin sitä ja pitäisi illuusiota yllä ja pelolla lietsoisi, että ihmiset niin kuin tottelisi vaan järjestelmää paremmin, niin tosiaan totuus se on, mikä senkin, niin kuin, senkin purkaa sen illuusiorakenteen. Pitää muistaa yhteys. Yhteys itseen ja yhteys kaikkien ihmisten ja elämän välillä. Niin ei sitä totuutta ja oikeudenmukaisuuden tapahtumista pitele mikään. Ja aktiivisuuteen kehotan kyllä kaikkia, että puhumaan ihmisille, puhumaan kaikille läheisille ja naapureille tai kenelle ikinä viittii. Ja netissä kirjoitetaan paljon, mutta minkä verran painetaan tekstiä nykyään paperille ja siis näitä kansalaisaktivismi-meininkejä, maailmanparannusasioita. Se saattaisi olla aika tehokas juttu. Flyereita. Nettiä sensuroidaan nykyisin enemmän ja enemmän, ja noi joku Facebookin algoritmit, ne tosi niukalle yleisölle oikeastaan jakaa tietoa, kun siellä jakaa. Kyllä. Se on niin helposti kontrolloitavissa. Mutta olennaista joo, yhteistyö ja sillä lailla. Ja sillä lailla. Toivotan kaikille hyvää kesää ja
hyvää luontoyhteyttä, eheyttävää aikaa luonnossa ja toistenne kanssa. Kiitoksia Jukka Juntunen, oli ilo taas keskustella kanssasi ja kiitoksia yleisö, teitä on ollut taas oikein hieno lukumäärä tänään kuuntelemassa ja ottamassa erilaista tietoa vastaan. Ja tosiaan muistetaan ajatella itse. Siinä on Jukalla energiaa näkyvissä käsissä. Joo, ei mitään. Lähdetään viimeiselle kappaleelle ja palataan perjantaina Maria Pessin Ivalossa asuvan näkijän kanssa hieman mystisimpiin kuvioihin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin palataan. Kiitos. Hei. Hei.